Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa seuraamaan meikäläisen matkaa Ooren ski-viikeille. Aamuhan lähtee totta kai parhaiten käyntiin Celsiuksella, niin korkataan tosta yksi orange rassi ja sit vaan mono jalkaa ja menoksi. Ja ei muuta kuin rinteeseen, keli on ihan täydellinen ja maisemat on erittäin kauniit niin kuin näkyy. Kyllä täällä kelpaa laskea. Ja sitten löytyy Pohjoismaiden hulluin parkki ja niin kuin näkyy se on meikäläiselle vähän liiankin hullu, mutta onneksi täällä näitä ammattilaisia kanssa mukana. Ikä ei tule yksin, niin pakko lämmitellä vähän ja sitten mennään kanssa kikkailemaan tuonne parkin puolelle. Tää oli muuten ihan sairas Maxilta. Lähdetään painamaan backeria pitkästä aikaa, vähän jännittää Celsiuksen voimalla. Se on pakko tehdä. Sitten lähdetään painamaan meikäläisen bravuuri eli backeria, ja ihan mukavastihan se taipuu ja sit tottakai merkataan tää parkki. Sitten mentiin vähän Celsiuksen afterskille, täällä oli kivoja ruotsalaisia kollegoita ja sit tähän välillä tottakai pakko korkkaa taas yksi Celsius. Täällä oli kyllä tosi kiva vibe. Sitten lähdettiin vielä illan päätteeksi vähän kelkkailemaan ja tää oli tosi siistiä, koska mä en oo moneen vuoteen kelkkailu. Täällä oli kans nää maisemat ihan hullut, kattokaa nyt täältä sielu lepää. Sitten vielä skidi afterski illan päätteeksi.